Oppitunti 1. Kadonnut reppu. Olen ilmeisesti hukannut reppuni. Se on musta reppu, jonka sisällä on läppäri. Oletko nähnyt sitä täällä päin? Kuulostaa tärkeältä. Toivottavasti en jättänyt sitä kirjastoon. Opiskelin siellä aiemmin. Kirjasto voi olla melko kaoottinen. On helppo unohtaa asioita. Juuri niin. Muistan laskeneeni sen alas tehdessäni muistiinpanoja. Ehkä meidän pitäisi jäljittää askeleesi uudelleen. Se voisi auttaa sinua virkistämään muistiasi. Hyvä idea. Aloitan kirjastosta ja tarkistan sitten kahvilan. Liityn seuraasi. 2 silmäparia on parempi kuin 1. Kiitos. Arvostan apuasi. Olisin eksyksissä ilman kannettavaani. Se on välttämätöntä, erityisesti kaikkien niiden tehtävien kanssa, joita meillä on. Kyllä. Sen menettäminen olisi katastrofi. Olen tallentanut kaikki projektini siihen. Toivotaan, että löydämme sen nopeasti. Se luultavasti vain lojuu jossain. Voin vain kuvitella paniikin, jos joku muu sen ottaisi. Se olisi valitettavaa. Meidän pitäisi ensin kysyä kirjastosta. Hienoa ajatusta. Kysyn vastaanotosta, onko kukaan palauttanut sitä. Pidän silmällä, kun teet niin. Kiitos. Minusta tuntuu paremmalta, että tiedän sinun auttavan. Tässä on juttu repun löytämiseksi ja sen turvassa pitämiseksi. Kyllä. Ratkaistaanpa tämä mysteeri yhdessä. Oppitunti 2. Älykkäät ostostrategiat. Minulla on suunnitelmissa ostosreissu tälle viikonlopulle. Kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla suunnitelmaa? No, teen aina listan ja pidän siitä kiinni. Tuo on loistava strategia. Se auttaa minua välttämään tarpeettomia ostoksia. Juuri niin. Ilman listaa minua häiritsevät usein kiiltävät asiat. Ymmärrän kyllä. Kaupoissa on helppo eksyä sivupoluille. Mitä yleensä sisällytät ostoslistallesi? Laitan etusijalle välttämättömyydet, kuten ruoan ja kodintarvikkeet. Fiksu lähestymistapa. Unohdan usein olennaiset asiat, jos en kirjoita niitä muistiin. On myös hyödyllistä tarkistaa ruokakomero ennen listan tekemistä. Hyvä vinkki. Se estää kopioiden ostamisen. Kyllä. Lisäksi se voi säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Oletko koskaan käynyt ostoksilla ilman listaa? Olen, ja se oli kaoottista. Ostin asioita, joita en tarvinnut. Kuulostaa turhauttavalta. Pidän järjestelmällisemmästä kokemuksesta. Samaa mieltä. Listan pitäminen tekee ostoksilla käymisestä vähemmän stressaavaa. Lisäätkö listallesi jotain hauskoja asioita? Silloin tällöin. Pieni herkku itselleni voi olla mukava palkinto. Tykkään siitä. Se tekee ostokokemuksesta nautinnollisen. Tehokasta shoppailua ja heräteostosten välttämistä. Kyllä. Suunnitellaan listamme huolellisesti ja nautitaan matkastamme. Oppitunti 3. Luonnon kauneus.
Kukkapuutarhassa tuoksuu ihanalta, eikö totta? Todellakin. Tuoksu on niin virkistävä ja piristävä. Rakastan sitä, miten värit loistavat ympärillämme. Katsokaa noita punaisia ja valkoisia kukkia. Ne ovat upeita. Kontrasti on yksinkertaisesti upea. Uskon, että nuo ovat tulppaaneja. Ne tuovat aina mieleeni kevään. Kyllä. Tulppaanit ovat niin iloisia kukkia. Ne piristävät mitä tahansa puutarhaa. Onko sinulla lempikukka? Rakastan auringonkukkia. Ne näyttävät aina niin onnellisilta, aurinkoa kohti katsoen. Auringonkukat ovat upeita. Ne tuovat hymyn kenen tahansa kasvoille. Entä sinä? Mikä on suosikkisi? Rakastan ruusuja. Ne ovat klassisia ja niissä on niin ihana tuoksu. Ruusut ovat ajattomia. Ne symboloivat rakkautta ja kauneutta. On mielenkiintoista, miten kukat voivat välittää tunteita. Ehdottomasti. Jokaisella kukalla on oma merkityksensä ja merkityksensä. Oletko koskaan kokeillut kasvattaa omia kukkiasi? Olen. On palkitsevaa nähdä niiden kukkivan huolenpidon jälkeen. Kuulostaa ihanalta. Minunkin pitäisi kokeilla tuota. Ehdottomasti kannattaa. Puutarhanhoito voi olla varsin terapeuttista. Nyt nautitaan luonnon kauneudesta ja sen tuomasta ilosta. Oppitunti 4. Projektisuunnittelu. Uskon, että olisi hienoa, jos saisimme kaiken valmiiksi 2 viikon sisällä. Olen täysin samaa mieltä. Tuo aikataulu pitäisi meidät oikealla tiellä. Kyllä. Se antaa meille riittävästi aikaa puuttua odottamattomiin ongelmiin. Juuri niin. Mikä mielestäsi pitäisi olla ensimmäinen askel? Ehdotan, että määrittelemme kunkin tehtävän päätavoitteet ja määräajat. Kuulostaa vankalta suunnitelmalta. Selkeät tavoitteet auttavat meitä pysymään keskittyneinä. Lisäksi meidän tulisi jakaa vastuut jokaiselle tiimin jäsenelle. Kyllä. Jokaisen on tiedettävä roolinsa sekaannusten välttämiseksi. Osaan hoitaa budjetin ja resurssien kohdentamisen. Täydellistä. Keskityn markkinointistrategiaan. Hienoa. Meidän pitäisi myös ajoittaa säännöllisiä tarkastuksia edistymisen seuraamiseksi. Se on viisas ajatus. Kommunikointi on avain menestykseen. Onko olemassa mahdollisia haasteita, joita meidän tulisi ennakoida? Uskon, että saatamme kohdata viivästyksiä ulkopuolisten toimittajien kanssa. Se on mahdollista. Meillä pitäisi olla varasuunnitelma valmiina. Samaa mieltä. Valmistautuminen odottamattomaan pitää meidät edellä. Jos pystymme pitämään yllä tätä vauhtia, olen varma, että onnistumme. Kyllä. Pyrkikäämme noudattamaan määräaikaamme loistavin tuloksin. Toivotan tuotteliaita 2 viikkoa ja menestyksekästä projektia. Oppitunti 5. Kuntosuositukset. Olen miettinyt kuntoilurutiinini parantamista. Onko hyviä ehdotuksia? Ehdottomasti. Entä jos sisällyttäisit treeneihin joitakin kardiolaitteita?
Kuulostaa hyvältä idealta. Onko sinulla suosituksia? Suosittelen aloittamaan juoksumatolla. Se on monipuolinen ja helppokäyttöinen. Tykkään siitä. Kävely tai juokseminen voi todella parantaa kestävyyttäni. Kyllä. Lisäksi voit säätää nopeutta kuntotasosi mukaan. Entä kuntopyörät? Olen kuullut niiden olevan tehokkaita. Ne ovat fantastisia. Pyöräily on loistava tapa kehittää jalkojen voimaa ja kestävyyttä. Nautin pyöräilystä. Se tuntuu joskus vähemmän rasittavalta kuin juokseminen. Juuri niin. Voit myös katsoa ohjelmia tai kuunnella musiikkia ajaessasi. Se tekee siitä nautinnollisempaa. Onko sinulla muita vaihtoehtoja suositella? Entäpä cross-trainer? Se tarjoaa kevyen treenin. Kuulostaa hyvältä. Haluan suojata niveliäni treenatessani. Cross-trainer-laitteet sopivat siihen täydellisesti. Ne tarjoavat myös koko kehon treenin. Arvostan ehdotuksiasi. Harkitsen ehdottomasti näitä vaihtoehtoja. Äläkä unohda soutulaitteita. Ne ovat erinomaisia sekä kardio- että voimaharjoitteluun. Loistava idea. Soutu aktivoi useita lihasryhmiä. Kyllä. Se on hauska tapa vaihtaa rutiineja. Tässä on oikeanlaisten kuntolaitteiden löytäminen ja kuntotavoitteiden saavuttaminen. Oppitunti 6. Tarkoituksenmukainen karsiminen. Olen päättänyt karsia tilaani. On muutoksen aika. Kuulostaa hyvältä idealta. Mitä aiot tehdä tavaroille, joita et enää tarvitse? Yleensä lahjoitan osan hyväntekeväisyyteen, myyn osan verkossa ja loput kierrätän. Tuo on fiksu lähestymistapa. Tuntuu hyvältä antaa takaisin. Juuri niin. Lahjoittaminen auttaa apua tarvitsevia ja vapauttaa tilaa minulle. Tykkään tästä. Löysitkö lajittelun aikana mitään mielenkiintoista? Löysin itse asiassa vaatteita, jotka olin unohtanut omistavani. Se on aina miellyttävä yllätys. Pidätkö ne? Jotkut, mutta toisista uskon, että joku muu voisi nauttia enemmän. Se on harkittu päätös. Myös verkossa myyminen voi olla palkitsevaa. Kyllä. Se on kuin antaisi tavaroille toisen elämän ja samalla tienaisi vähän rahaa. Lisäksi se vähentää jätettä. Kierrätys on tärkeä osa prosessia. Ehdottomasti. Uskon vastuulliseen suhtautumiseen käyttämättömien tavaroiden kanssa. Ja onpa tyydyttävää nähdä tila siistinä jälkikäteen. Olen samaa mieltä. Puhdas tila voi olla todella virkistävää mielelle. Joten milloin aiot aloittaa tämän karsinnan? Aloitan tänä viikonloppuna. Haluatko liittyä seuraani? Haluaisin auttaa. Yhdessä voimme tehdä siitä hauskaa. Tässä on tarkoitus karsia tavaroita määrätietoisesti ja tehdä positiivisia muutoksia. Oppitunti 7. Seikkailuun valmistautuminen. Mielestäni meidän pitäisi pukea mukavat kengät vaellukselle. Erinomainen pointti.
Mukavat jalkineet ovat välttämättömät pitkään päivään. Eikä pidä unohtaa pakata mukaan aurinkovoidetta. Aurinko voi olla melko voimakas. Ehdottomasti. Otan myös hatun mukaan. Se tarjoaa lisäsuojaa. Loistava idea. Hattu voi pitää meidät viileänä ja suojata kasvojamme. Pitäisikö meidän mielestäsi ottaa mukaan myös eväitä? Kyllä. Terveelliset välipalat pitävät energiamme yllä vaelluksen aikana. Voin pakata mukaan granolapatukoita ja hedelmiä. Niitä on helppo kantaa. Täydellistä. Otan mukaan vesipulloja pysyäkseni nesteytettynä. Nesteytys on avainasemassa. Emme halua tuntea oloamme väsyneiksi. Oletko tarkistanut tämän päivän sääennusteen? Niin teinkin. Näyttää siltä, että on tulossa lämmin ja aurinkoinen päivä, joten olemme valmistautuneet. Hyvä tietää. Aurinkoinen päivä tekee vaelluksesta mahtavan kokemuksen. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan polkuja ja nauttimaan luonnosta. Minä myös. Ulkona oleminen on aina virkistävää. Tästä on luvassa seikkailuntäiteinen päivä upeilla maisemilla. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti vaellusretkestämme yhdessä. Oppitunti 8. Kiitollisuus uusista alkuista. Tässä istuessani tunnen kiitollisuutta niin monista siunauksista. Olen täysin samaa mieltä. Meidän pitäisi kiittää Jumalaa ruuasta, suojasta ja uskonnonvapaudesta. Ehdottomasti. Nuo ovat perustarpeita, joita usein pidämme itsestäänselvyyksinä. Älkäämmekä unohtako ystävällisiä intiaaneja tässä uudessa maassa. Kyllä. Heidän vieraanvaraisuutensa on tehnyt siirtymästämme paljon helpomman. On sydäntä lämmittävää nähdä, miten he jakavat osaamistaan ja resurssejaan kanssamme. Heidän anteliaisuutensa todella parantaa kokemustamme täällä. Arvostan heidän tapojensa ja perinteidensä oppimista. Minä myös. Se rikastuttaa ymmärrystämme tästä maasta. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme oppia eri kulttuureista. Kyllä. Joka päivä tuo tullessaan uusia mahdollisuuksia ja kokemuksia. Tunnen itseni onnekkaaksi saadessani tämän mahdollisuuden tutkia ja kasvaa. Yhdessä voimme tarttua näihin tilaisuuksiin avoimin mielin. Nyt on aika olla kiitollinen kaikesta, mitä meillä on, ja tulevasta matkasta. Kyllä. Vaalikaamme jatkossakin kokemuksiamme ja tapaamiamme ihmisiä. Oppitunti 9. Oikean majoituksen valitseminen. Oletteko matkaa suunnitellessamme miettineet, pitäisikö meidän yöpyä vuokra-asunnossa vai hostellissa? Olen ajatellut sitä. Mieluummin kuitenkin yöpyisin mukavassa hotellissa lähellä kaupungin keskustaa. Kuulostaa hyvältä. Hotelli voi tarjota enemmän mukavuuksia ja mukavuutta. Juuri niin. Nautin kunnollisesta sängystä ja huonepalvelusta matkustaessani. Ymmärrän sen. Hostellit voivat olla hauskoja, mutta ne voivat olla myös meluisia. Kyllä. Vaikka hostellit ovat loistavia ihmisten tapaamiseen, niiltä puuttuu yksityisyys. Hotelli tarjoaa rennomman tunnelman, etenkin pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Juuri niin. Tykkään tietää, että voin rentoutua viihtyisässä tilassa.
Millainen hotelli sinulla on mielessäsi? Pidän parempana sellaista, josta on hyvät arvostelut ja mukava aamiainen sisältyy hintaan. Se on fiksu valinta. Aamiainen voi säästää aikaa ja rahaa. Ehdottomasti. Lisäksi päivän aloittaminen hyvällä aterialla on tärkeää. Oletko jo tarkistanut jotain tiettyjä hotelleja? Löysin muutaman lupaavalta vaikuttavan vaihtoehdon. Ne ovat hyvin arvioituja ja sijaitsevat keskeisellä paikalla. Hienoa. Jos ne ovat budjettimme rajoissa, olen täysin sen kannalla. Lähetän sinulle linkit, jotta voimme keskustella niistä lisää. Täydellistä. Tässä on etsintäsi ihanteelliselle majoitukselle seikkailuamme varten. Oppitunti 10. Leirintäseikkailut. En voi uskoa, että leiriydyimme 3 päivää viime viikonloppuna. Se oli niin mahtava seikkailu. Minulla oli fantastista aikaa luonnon helmassa. Brightin perhe toi mukanaan sen ison teltan, joka oli täydellinen meille kaikille. Kyllä. Se oli niin tilava, että kaikki mahtuivat mukavasti. Arvostin sitä, että oli tilaa liikkua. Sillä oli suuri merkitys. Ja näköala leirintäalueeltamme oli upea. Nuo auringonlaskut olivat henkeä salpaavan upeita. Ehdottomasti. En ole koskaan ennen nähnyt taivaalla tuollaisia värejä. Muistatko ne nuotiotarinat, joita jaoimme illalla? Kuinka olisin voinut unohtaa? Ne olivat niin hulvattomia. En ole koskaan nauranut niin paljon. Oli mukavaa luoda yhteyksiä tarinoiden ja herkkujen äärellä. Äsmoreista puheen ollen, ne olivat herkullisia. Meidän pitäisi tehdä niitä useammin. Olen samaa mieltä. Vaahtokarkkien pahtamisessa nuotiolla on jotain erityistä. Ja vaellusreitit olivat fantastisia. Nautin alueen tutkimisesta. Kyllä. Jokainen reitti tarjosi jotain ainutlaatuista, luonnonkukista upeisiin näkymiin. Mielestäni meidän pitäisi suunnitella pian uusi leirintämatka. Kuulostaa hyvältä idealta. Odotan sitä jo innolla. Kohti lisää luontoseikkailuja ja hauskanpitoa ystävien kanssa. Oppitunti 11. Valmistautuminen vaellukselle. Mielestäni suunnitelmamme vaellukselle loksahtavat kohdalleen täydellisesti. Olen samaa mieltä. Pitäisikö meidän kuitenkin ottaa mukaan välipaloja tai juomia vaellukselle? Loistava idea. Välipalat voivat pitää energiatasomme yllä polulla. Juuri niin. Ehdotan, että pakkaamme mukaan granolapatukoita ja hedelmiä. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Ne ovat sekä terveellisiä että helppoja kuljettaa. Entä juomat? Nesteytyksen ylläpitäminen on ratkaisevan tärkeää. Kyllä. Tuon pari vesipulloa. Täydellistä. Otan elektrolyyttijuomia. Ne ovat virkistäviä. Hyvä ajatus. Ne voivat auttaa täydentämään energiaamme. Pitäisikö meidän harkita myös pienen kylmälaukun ottamista mukaan kaikelle pilaantuvalle? Se voisi toimia. Voileivät olisivat kivoja lounaaksi. Kyllä. Piknikpatikoimalla kuulostaa ihanalta. Tykkään tästä ideasta. Se tekee kokemuksesta entistäkin nautinnollisemman.
Ja löysimme mukavan paikan rentoutua ja syödä. Juuri niin. Maisema tekisi lounaastamme ikimuistoisen. Kohti hyvin valmisteltua ja herkullisia välipaloja täynnä olevaa vaellusta. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti seikkailustamme ja nauttikaamme joka hetkestä. Oppitunti 12. Kohteista unelmoineiti. Kun suunnittelemme seuraavaa matkaamme, onko sinulla mielessäsi jokin määränpää? Olen miettinyt sitä. Olen kuullut paljon hyvää Etelä-Amerikasta. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä maata erityisesti harkitset? Olen erityisen kiinnostunut Perusta. Sen kulttuuri ja historia ovat kiehtovia. Peru on uskomaton. Ruoka siellä on myös jotain, mitä odottaa. Kyllä. Olen kuullut, että cevicheä on pakko kokeilla. Ehdottomasti. Ja Machu Picchun vierailu olisi unelmien täyttymys. Se on ehdottomasti toivelistallani. Näkymät ovat varmasti henkeä salpaavat. Niin ne todellakin ovat. Inkareitillä vaeltaminen kuulostaa seikkailulta. Haluaisin kokea sen. Se olisi haastavaa, mutta palkitsevaa. Oletko harkinnut muita matkakohteita Etelä-Amerikassa? Kyllä. Myös Brasilia kiehtoo minua, etenkin sen eloisat festivaalit. Rio de Janeiron karnevaalit ovat varmasti unohtumaton kokemus. Niin varmasti olisi. Energia ja värit ovat lumoavia. Entä Argentiina? Olen kuullut, että tango on kaunis tanssi, jota on mukava seurata. Kyllä. Haluaisin kovasti nähdä live-tango-esityksen Buenos Airesissa. Nyt unelmoidaan seuraavasta Etelä-Amerikan seikkailusta. Oppitunti 13. Stressin hallinta. Olen miettinyt tehokkaita tapoja hallita stressiä. Tuo on loistava aihe. Rentoutumistekniikat voivat olla erittäin hyödyllisiä. Ehdottomasti. Se auttaa minua kirkastamaan ajatuksiani ja keskittymään uudelleen. Minäkin tunnen samoin. Mielestäni syvähengitysharjoitukset ovat hyödyllisiä. Kyllä. Syvällä hengittäminen voi rauhoittaa hermoja välittömästi. Oletko kokeillut meditaatiota? Se voi olla todella tehokasta. Olen, mutta minulla on vaikeuksia säilyttää keskittyminen meditaation aikana. Se on yleistä. Jo muutamalla minuutilla päivässä voi olla suuri merkitys. Hyvä idea. Minun pitäisi harjoitella johdonmukaisemmin. Toinen tekniikka, josta nautin, on luonnossa liikkuminen. Luonnossa kävely kuulostaa virkistävältä. Raikas ilma on virkistävää. Kyllä. Se auttaa minua tuntemaan oloni läheisemmäksi ympäristöäni. Tykkään myös kuunnella musiikkia rentoutuakseni. Se voi olla hyvin rauhoittavaa. Musiikki on ihana tapa rentoutua. Mistä genrestä pidät enemmän? Nautin klassisesta musiikista. Se auttaa minua keskittymään ja rentoutumaan samanaikaisesti. Loistava valinta. Rakastan akustisia soittolistoja niiden rauhoittavan vaikutuksen vuoksi. Tässä on tehokkaita tapoja hallita stressiä ja parantaa rentoutumista.
Oppitunti 14. Sijoitusriskien ymmärtäminen. Olen miettinyt sijoittamista, mutta mietin, onko sijoittaminen riskialtista. Se on yleinen huolenaihe. En ole varma riskeistä minäkään. Olen kuullut, että siihen liittyy riskejä, mutta en ole niistä täysin varma. Kyllä, riskejä on, mutta sijoitusten hajauttaminen voi auttaa. Mitä tarkoitat hajauttamisella? Hajauttaminen tarkoittaa sijoitusten hajauttamista eri omaisuuseriin. Voisinko siis sijoittaa useisiin osakkeisiin sen sijaan, että laittaisin kaikki rahani yhteen? Juuri näin. Tällä tavoin, jos yksi sijoitus menestyy huonosti, muut voivat menestyä hyvin. Kuulostaa fiksulta strategialta. Se vähentää kokonaisriskiä. Kyllä. On tärkeää tasapainottaa mahdolliset hyödyt ja niihin liittyvät riskit. Oletko itse sijoittanut eri osa-alueille? Olen. Sijoitan osakkeisiin, joukkovelkakirjoihin ja jopa pieneen kiinteistösijoitukseen. Vaikuttavaa. Miten päätit sijoittaa? Tutkin jokaisen vaihtoehdon ja pohdin pitkän aikavälin tavoitteitani. Tutkimustyö on avainasemassa. Minun pitäisi alkaa tutkia erilaisia sijoitusvaihtoehtoja. Ehdottomasti. Ja harkitse talousneuvojan kanssa keskustelemista ohjauksen saamiseksi. Se on hyvä idea. Haluan tehdä tietoon perustuvia päätöksiä. Tässä on sijoitusten ymmärtämisen ja fiksujen taloudellisten valintojen tekemisen idea. Kyllä. Tutkitaanpa sijoittamisen maailmaa yhdessä. Oppitunti 15. Kohteista unelmoineiti. Kun puhumme unelmakohteista, voin kuvitella sen olevan Islanti. Islanti kuulostaa uskomattomalta. Mikä siellä sinua kiehtoo? Revontulet ja geotermiset kylpylät houkuttelevat minua puoleensa. Kyllä. Revontulet ovat todella upea näky. Olen aina halunnut nähdä nuo tanssivat valot taivaalla. Sen täytyy olla taianomaista kokea. Oletko nähnyt kuvia? Kyllä, ne näyttävät surrealistisilta. Värit ovat yksinkertaisesti henkeä salpaavat. Ja geotermistojen kylpylöiden täytyy olla todella rentouttavia. Juuri niin. Lämpimässä vedessä lumen ympäröimänä liottaminen on ainutlaatuinen kokemus. Voin kuvitella sen nyt. Mitä muita aktiviteetteja Islannissa kiinnostaa? Haluaisin kovasti tutustua jäätiköihin ja vulkaanisiin maisemiin. Kuulostaa seikkailun haluiselta. Vaellus tuollaisessa dramaattisessa ympäristössä olisi jännittävää. Kyllä. Ja olen kuullut, että vesiputoukset siellä ovat myös upeita. Olen nähnyt kuvia Gullfossista. Se on upea. Haluan käydä kaikissa noissa ikonisissa paikoissa. Tulet viettämään fantastista aikaa. Islanti on täydellinen paikka luonnon ystäville. Tässä on unelma Islannin ihmeiden tutkimisesta. Oppitunti 16. Maantiematkan suunnittelu. Suunnitellessamme automatkaa meidän on otettava huomioon ajoaika liikenneolosuhteiden mukaan. Se on totta. Liikenne voi vaikuttaa merkittävästi aikatauluumme. Onko olemassa rajoituksia sille,
kuinka kauan meidän tulisi ajaa päivittäin. Mielestäni on viisasta rajoittaa ajoaikamme noin 6 tuntiin päivässä. Kuulostaa järkevältä. Se antaa meille aikaa tutkia matkan varrella. Juuri niin. Emme halua kiirehtiä ja jättää väliin mielenkiintoisia nähtävyyksiä. Mitä reittejä meidän tulisi harkita, joilla saattaa olla paljon liikennettä? Suurilla moottoriteillä on usein ruuhkia, etenkin ruuhka-aikoina. Hyvä pointti. Meidän pitäisi tarkistaa liikennetiedotteet ennen lähtöä. Kyllä. Navigointisovelluksen käyttö voi auttaa meitä välttämään viivästyksiä. Entä levähdyspaikat? Pitäisikö ne suunnitella etukäteen? Mielestäni siitä olisi apua. Säännölliset tauot voivat pitää meidät virkeinä. Samaa mieltä. Voimme venytellä jalkojamme ja napostella välipaloja noiden pysähdysten aikana. Eväistä puheen ollen, meidän pitäisi pakata niitä matkalle. Erinomainen idea. Terveelliset välipalat voivat pitää energiatasomme yllä. Kohti hyvin suunniteltua automatkaa, joka on täynnä seikkailuja ja löytöjä. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti ajastamme tien päällä yhdessä. Oppitunti 17. Banffin kansallispuiston tutkiminen. Olen niin innoissani matkastamme Banffin kansallispuistoon. Minä myös. Tiesitkö, että se on osa Unescon Rocky Mountain Parksin maailmanperintökohdetta? Todellako? Se tekee siitä vieläkin erityisemmän. Kyllä. Se tunnustaa alueen uskomattoman luonnonkauneuden ja biologisen monimuotoisuuden. Olen kuullut, että maisemat ovat henkeä salpaavat. Mitä meidän pitäisi odottaa näkevämme? Voit odottaa upeita vuoria, kristallinkirkkaita järviä ja runsasta villieläimiä. Kuulostaa upealta. En malta odottaa, että pääsen ottamaan valokuvia. Sinulla on paljon mahdollisuuksia. Näkymät ovat yksinkertaisesti viehättäviä. Olen kuullut, että Lake Louise on ehdottomasti näkemisen arvoinen. Ehdottomasti. Järven turkoosi väri on lumoava. Haluan meloa siellä kajakilla. Se vaikuttaa hauskalta tavalta kokea järvi. Se on loistava idea. Melonta vedessä tulee olemaan unohtumaton kokemus. Ja meidän pitäisi myös käydä joillakin patikointireiteillä. Kyllä. Reittejä on kaiken tasoisille, joten voimme valita itsellemme parhaiten sopivan. Olen valmis seikkailuun. Entä villieläimet? Pidä silmällä hirviä ja karhuja. Muista kunnioittaa niiden omaa tilaa. Totta kai. Haluan nauttia luonnosta ja pysyä samalla turvassa. Kohti upeaa matkaa, joka on täynnä seikkailuja ja muistoja. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti ajastamme Banffin kansallispuistossa. Oppitunti 18. Matkamuisto-ostokset. Katsokaa kaikkia näitä matkamuistoja. Avaimenperiä ja postikortteja on kaikkialla. Kyllä. On ilahduttavaa nähdä näin paljon vaihtoehtoja. Taidanpa hankkia avaimenperän muistoksi tästä reissusta. Kuulostaa hyvältä idealta. Avaimenperät ovat käytännöllisiä ja hauskoja. Juuri niin. Joka kerta kun näen sen, muistan seikkailumme.
Tykkään siitä. Kumpaa harkitset? Minua kiehtoo se, joka on muodoltaan paikallisen maamerkin kaltainen. Se on ainutlaatuinen. Loistava valinta. Siitä tulee hyvä keskustelun aloittaja. Entä sinä? Aiotko hankkia jotain? Tekisi mieli ostaa postikortti. Lähettelen niitä mielelläni ystäville. Se on huomaavaista. Postikortit ovat ihana tapa jakaa kokemuksia. Kyllä. Ne tallentavat muistot kauniisti. Lisäksi niitä on helppo lähettää postitse. Löysitkö mieleisesi postikortin? Olen. Yhdessä kuvassa näkyy auringonlasku vuorten yllä. Se on upea. Kuulostaa täydelliseltä. Se muistuttaa sinua tästä kauniista paikasta. Uskon niin. Nyt on aika kerätä muistoja matkamuistojen avulla. Kyllä. Vaalikaamme näitä pieniä muistutuksia matkoistamme. Oppitunti 19. Rantakenkien valinta. Kun valmistaudumme rantalomalle, mietin, mitkä kengät ottaisimme mukaan. Mielestäni varvassandaalit tai sandaalit olisivat ihanteelliset rannalle. Kuulostaa täydelliseltä. Onko sinulla mieltymystä näiden kahden välillä? Pidän sandaaleista. Ne tarjoavat paremman tuen hiekalla kävellessä. Hyvä pointti. Varvassandaalit voivat joskus olla epämukavat pitkillä kävelyillä. Kyllä. Hiekkaakin voi tarttua niihin, mikä voi olla ärsyttävää. Juuri niin. Nautin kyllä varvassandaalien tuomasta vapaudesta. Ne on niin helppo sujauttaa jalkaan. Ne sopivat erinomaisesti lyhyille vesiretkille. Totta. Saattaisin ottaa molemmat vaihtoehdot mukaan. Tuo on fiksu idea. Valinnanvara on aina hyvästä. Mikä väri mielestäsi sopisi parhaiten rannalle? Kirkkaat värit ovat hauskoja. Ne sopivat eloisaan rantatunnelmaan. Olen samaa mieltä. Etsin jotain värikästä, ehkä sinistä tai keltaista. Nuo värit näyttävät upeilta hiekkaa ja merta vasten. Tässäpä täydelliset rantakengät matkallemme. Oppitunti 20. Kesämatkailun ilot. Kesä on täällä niin kiireistä aikaa, eikö niin? Ehdottomasti. Se on aika, jolloin useimmat turistit vierailevat. Kyllä. Paikan energia muuttuu täysin kaikkien vierailijoiden myötä. Rakastan nähdä perheiden ja ystävien nauttivan lomastaan. Se tekee tunnelmasta eloisan ja iloisen. Oletko huomannut, kuinka paljon ulkoilmatapahtumia järjestetään kesällä? Olen. Festivaaleja ja konsertteja pomppaa esiin kaikkialla. Kyllä. Se on loistava tapa kokea paikallista kulttuuria. Mistä aktiviteeteista nautit eniten kesällä? Rakastan paikallisten markkinoiden tutkimista. Tuoreet tuotteet ovat herkullisia. Se on loistava valinta. Ja ruokien valikoima on aina jännittävää. Nautin myös patikoinnista kesällä. Polut ovat kauniita tähän aikaan vuodesta. Patikointi on täydellistä.
Näkymät huipulta ovat usein upeat. Juuri niin. Uskon, että kesäseikkailut luovat kestäviä muistoja. Nyt nautitaan kaikesta, mitä kesällä on tarjota.